aika nätti. Joo, siinä on ainakin tikkaa. Mitä ihmettä? Okei, siellä on näitä. Me pitää vaan ampua. Joo, se pitää aina, se laukaisee semmosen niinku äänipaineen alla, mistä pitää niinku tavallaan väistää. Siellä oli aika monta niitä koiria. No niin, täällä on niitä koppeja, koiran koppeja. Mitä? Hirveä näköinen. Mitä? Mä katsoin eka, että sillä oli pippeli tossa niinku, mutta se onkin käsi. Kolmas käsi. Rami on muuten varmaan mutella, se puhuu aika vähän. Joo, ei kuulu Rami ääniä. Kaikkea säkin näet. Miten luulit tätä pippeliä? Tänä voi. Se kato menee kolmeen reikään samanaikaisesti. Niin. Tän kentän nimi oli jotain niinku kyseenalainen etiikka tai jotain, mutta mä en tiedä. Kyllä tää aika jykevältä kaverilta näyttää, että se pitää ilmeisesti päästä tämmönen sitten vapaaksi. Täällä on punainen nappi. No niin, se tulee sitten. Saat sen lasin jotenkin ihan rikki siitä. Oi! Ai! Lensit aika hyvin. Mä oon ihan kuulla. Revolveri tehnyt aika hyvin. Ja tiipäkkäät sitten. Onko käsikranaattia? Ei oo yhtään. Haluttees te, jos mä avaan noin? Joo, ei. Mitä? What? Sä kuolit. Sä olit ovessa, oven alla, kun se tuli alas. Litistyit oven väliin. Joo. Okei. No nyt on turvallista. Hey, it's no good up there. It's all sealed off. The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door. I'm pretty sure there's a few scientists hiding somewhere in the labs. Maybe with both of us looking, we can track them down and get them to let us out. Yep, all right. Okay. Take cover! Thank you.
Saisko vähän hiiliä? Joo. Vähän samanlaiselta. Luka tänne suojaan tänne pikkuhuoneeseen. Luvaakin Nikola tänne. Ah, toinen iso. Holy shit. Välissä. Laaseri. Mä muistan tän täältä, saa yhden superaseen. Täytyis varmaan tehdä aukkoseinä. Se oli muuten aika lähellä. Nikola oli just tossa punaisen kohdalla. Se on aina Nikolaa siinä, kun se oven välissä sai sen laaterin päälle. Toi täytyy jotenkin estää, ettei toi laser silti tuolla. Niin joo. Saiskohan siihen... Hei, saiskohan joo. Siihen tämmösen tota... Laatiko. Paina nappia, paina. Tärkuu. No niin. Noin. Yes. Testi onnistui. Where we're hiding. We all have retinal scanner access. Escort us to the lobby and we can get out of the lab. You'll have to shut down the surgical unit first. Peter switched it on, but I'm afraid he never made it back. Okei, eli toi pitäis pistää pois päältä toi masina tuossa vieressä huoneessa niinku saadaan nää läpi. Aha. Muuten nää kaikki kuolee vaan siihen. Mitä tää... Mitä tekee? Okei, yksi vapaaehtoinen. Se kuoli. Kato se respas tohon viereen. Okei, yksi vapaaehtoinen kytkemään tän masina pois. Mä oon vaan. Täällä hyppii joku ihmissyöjä. Ah niin täällä, joo, täällä on näitä. Täällä on näitä tota. Well, I'll let you out, but I'm warning you, it's hell out there.
It's completely under military control. You'll have to sneak and fight your way from one end to the other, and I don't expect you'll meet many of our peers along the way. But if you do survive and somehow make it across the base, you'll end up at the Lambda Complex, where the rest of the science team has taken shelter. I wouldn't venture there myself, but I will let them know that you are coming. Ja eikö se koeputkessa ollut tyyppi ollut tarpeeksi kova? Ei ollut. Tää raskaita aseita, eli juostaa vaan. Joo, juostaan tonne. Go. Hiiliä. Okei, se saputtaa apua vaan kaikki niin. No, mitä? Saputtaa, ammutaa, mitä vaan. Meni alas. Mulla on 7 HP. Yes. Vähän hiiliä mullekin. No niin, mites me päästään tästä eteenpäin? Joo. No tykki muuten. Mä oon tykki tornissa on vielä joku. Mulla on miina kyllä. Nyt joku on siihen. Okei, sieltä sinne pääsee kiipeämään. Ilmeisesti. Joo, tuossa on semmoinen iso kala tuossa, niin mä tapoin sen, mutta mä en tiedä, mitä tällä sitten pitäisi jatkaa. Mä voin ottaa tuon turbiinikontrollin päälle, jos se tekee jotain erikoista. Joo, se voisi olla ihan hyvä idea. Oot sä vielä siellä? Ei, mä oon. Sukellaan nyt takaisin alas. Jos avaat mulle oven, niin... Joo. Joo, pääsee turbiini ohi. Crouchaa vaan, niin pääsee ohi siitä. Eli painatte kontrollia, niin crouchaa. Okei, joo. Siitä pitää vaan niin kuin mennä silleen crouchaan. Joo. Oli aika selkeä. Se oli vaan, kun se oli niin siinä oli ihan pimeätä, se näytti vaan, että se ei niin kuin... Joo, siis se on periaatteessa teleporttaa vaan sut tohon noin. Mä sain ne liit ammuksi, kyllä, mutta tota löytä. Täällä ainakin joku sopiva kuollut. Mä koitan mennä sen ruokin. Sähköä, komissaario Palmu. Kuka se tuhoutuu? Ei. Oh, just siellä.
Tää on kunnossa. No niin. Joo, mä oon täällä tota... Tässä on semmonen kallio, josta pääsee toiselle puolelle, niin tota... Täällä on tämmönen krakeni... Japanilainen tämmönen... Mikä me tapettiin sinne myös. Täällä on sotilaita. Train control täällä. Täällä on kyltti. Täällä on kyltti. Storm train. Ah, hiekkamatoja. Joku headcrapeja. Kyltti, jossa lukee mines. Okei. Naiset ja ihmissuojat ensiksi. Have fun, boys. Sopis... Toimiskohan tää asettaa... Ensinkään mulla on super starkori. Niin on tolleen tietysti. Tarvii hiiliä, mä oon tässä alemmalla tasolla. Hyppäsin kans alemmalle tasolle. Okei, sä oot todella paljon alemmalla tasolla. Eikö mä oon tässä supi, okei. Mä tarvin vähän hiiliä. Kiitos. Oliko tää vitu ollut? Vieläkin. Ja mä tarvin hiiliä. Mä kuolen. Trip and fell or something. Or something. Mielenkiintoinen tapa ilmaista. Fysiikat tappoilla. Tästä varmaan alas pääsee. Mennään alas vaan. Mä en. Siinä varmaan joo. Täällä. Siinä varmaan. Ouch. Major fracture detected. Tarvii tulla hiiliä, mä tarvii mennä. Tarviin hiiliä. Mulla on yksi piste jäljellä. Joo, Ramilla on yksi piste. Nyt tuntuu paremmalta. Siinä muuten näette Skyboxin vuodelta 1996. Muuten aika epätarkka. Tää oli Next Gen grafiikkaa silloin. Täällä on siltä. Joku boksa. Ouch. Ei niinku... Mitä sä sanoit? Et se seuraa sun tähtäintä se ammus.
Ei sinne kannata mennä. Ei sinne kannata mennä. Sä tipahdit. Täällä on putki. Ja hetki räpi. Ah, onko vaan? Mä jumi. Se on toi laki heittelee meitä ympäris. Se on tason latautuminen. Oi saaneita! On tämmönen rintamasota taas. Täällä on tankki. Oi! Siellä on tankki. Tarvii hiiliä, please! Mä tarvinko. BMP tai jotain. Ei, kun se on ihan Bradley. Vai Brad, niin joo, Brad. Siitä on semmonen hauska leffa tehty kuin Pentagon Wars, kun ne yrittää kehittää tota. Okei. Okay. Täällä tulee jotain armeijaa. Kelsey Graham on siinä. Täällä on sotilas. Generaalina. Okei. Okay. Alieneita. Hävittäjiä, asealieneita. Miinoja vasemmalla. Joo, ja oikealla. Täällä on portaali. Ja miinoja. No siinä sortu sun niskaan. Tää mä oon semmonen. Saisko vähän ihan pikkasen hiili? Lisää miinoja. I'm dying out here. Please, help me. Tarkka ampuja tuolla ylhäällä. Missä? Ah. Onks se kuollut? Ei ole vielä. Nyt taitaa olla. Sillä jää lyhyeksi lyppeni. Se on varmaan kuollut. Granaatti. Henks, mä heitän siihen käsigranaattiin, niin saattaa tulla sun päälle. Joo, mä tulen. Meni sisään. Vielä elossa. Mä liikistää tuon. Se on vielä elossa. Mä liikkuu edelleen. Pitää päästä
ajattelin, että euro maksaa alle. Joo. Ja täällä on sähköä tässä. Okei, tosta pitää päästä tonne katolle, kun sähkö on pois. Nyt pois. Yes. Älkää tehkö niinku... Mitä herra on? You're heading for the Lambda Complex, aren't you? I was heading there myself until I wound up here and... well, simply lost my nerve. Take one look through that door and... tend to go on, then I beg of you, proceed with extreme caution. All right. Ah, täällä on miinoja oikealla. Granaati siihen. Oota. Joo, tää on työnteliputsle. Tästä täytyy työnnellä nää paikoilleen, niin... koska ilmeisesti tuo laserissa ne jotenkin tunnistaa, että on kyseessä laatikko vai... Mitä? Miks mä aina räjähdän? Okei, tää on ilmeisesti vaan skriptattu, että kaikki kuolee, jos yksikin räjähtää. Joo, siitä pitää varmaan vaan jotenkin pujotella läpi. You're heading for the Lambda Complex, aren't you? I was heading there myself. Here, well, since it's locked, look through that door. Catastrophe in here. If you intend to go on, then I beg of you. Mä saa. With extreme caution. Ei vittu. Ei vittu. Mitä jos mennään kaikki, heitään granaattia ja mennään kaikki tämmöseen? Ei kun se on luultavasti skriptattu nimittäin, että sä yksinkertaisesti niin... jos yksikin räjähtää, niin kaikki kuolee. Okei. Okay. Mä olin, mä olin viimeksi siellä suojassa ja mä kuolin vaikka rannin. Niin, että... siis se on vain skriptattu sillä lailla. Aa, okei, okay, joo. Me mennään eka ja... yes. Täällä oli miina piilotettu ikävästi. Älkää rikkoko muuten joo laatikoita, se saattaa räjäyttää sut. Vähän naurettavaa. Ei siis, mulla jumittuu nappi. Mä lähdin vaan niinku liikkumaan ilman, että painoin näppäimistöstä mitään. Mä en tiedä, työnsikö joku mua vai oliko se lagia vaan. Kyllä se siitä vielä. Ei, siis mä yritin hypätä ton tota, laatikon päälle, niin se, se työ, lähti työntään sitä yhtenä ja... täysinen yhteistyö. Onko antaa siellä miinasen alapuolella tai jotain? Aa, mä muistan, tästä laatikosta piti mennä läpi. Mä, siis mä kattelinkin siitä, että et niinku siinä oli joku semmonen heikko kohta. Mä kattelin, että voisiko tässä olla, mutta sitten mietin, että ei varmaan. Mä hetken. Joo, mitenköhän sitten tohon? Okei, se on kiinni. Siellä on joku tasanne ylös. Kyllä, ehkä. Saa aika täydellinen hyppy olla. Joo, olihan se. Nice.
tapahtuu? Ja nyt taas varmiimpi. Nyt jännittää, että... Oh. No, pääsi. Älä vedenpä, se on räjähtää mut. En ollu minä. Just pääsemäs sinne. Mä olin just pääsemäs sinne. Ouch. You're heading for the Lambda complex, aren't you? I was heading there myself and tried to get there. No niin, totuuden hetki. Pääseekö siitä? Kato. Uploadit. Iso käsi. Hyvä Nikola. No niin. Alien pyssy, mikä kivasti niinku elää mun kädessä.